Moikka! Tänään mä jaan 10 asiaa, mitä mun mielestä olisi ollut ihan kiva tietää ennen vauvan syntymää. No joko sellaisia asioita, mitä mä en ihan oikeasti tiennyt, tai mitä mä saatoin ehkä tietää, mutta mitä olisi ollut ihan kiva, että joku olisi todella niin kuin takonut mun päähän. Ennen kuin aloitellaan, niin seuraa mua ihmeessä Instagramissa, käy lukemassa mun blogi, anna siitä palautetta, niin eiköhän mennä sitten itse asiaan. Tämä eka asia on semmoinen, mikä mua vähän jopa nolottaa näin jälkikäteen, mutta olisi ollut ihan kiva tietää, että vauvaa ei tarvitse syöttää 4 tunnin välein. Mitä mä tällä tarkoitan, on se, että synnytyssairaalassa ohjeistetaan, että, tai ainakin meille ohjeistettiin, että vauva tulisi syöttää 3-4 tunnin välein. Ja mä luulin, että se tarkoittaa, että vauvaa pitää syöttää 3-4 tunnin välein. Mutta todellisuudessa se taisi tarkoittaa ihan vaan niitä pari ensimmäistä päivää. Mutta tätä ei meille kerrottu. Jonka takia me siis useamman viikon niin syötettiin Eemiä 4 tunnin välein. Niin, että mä ihan siis herätin hänet öisin, vaikka hän olisi halunnut nukkua. Niin ihan vaan tiedoksi. Näin ei siis tarvitse tehdä. Vauvan tahtinen ruokailu tarkoittaa nimenomaan sitä, että hän itse päättää, milloin hänellä on nälkä. Eli älä herätä vauvaa 4 tunnin välein. Älä tee samaa virhettä kuin minä. Sitten sellainen vinkki vitonen, että pyydä vaippoja. Tällä mä tarkoitan sitä, että ainakin meillä alussa, kun ystävät ja perhe tuli katsomaan meitä, kaikki aina kysyy, että voidaanko tuoda jotakin. Ja mun vastaus oli aina, en mä tarvi mitään. Mutta ihan oikeasti todellisuudessa näin jälkikäteen ajateltuna, niin mä toivoin, että mä olisin pyytänyt vaippoja ihan kaikilta, joka sitä kysyy. Koska niitä menee niin paljon ja ihmiset ihan oikeasti haluaa tuoda ja haluaa ostaa jotakin, mistä sinä ja vauva hyödytte. Niin mun vinkki on, että kannattaa oikeasti pyytää niitä vaippoja, koska niihin oikeasti saa kyllä kulutettu todella iso määrä rahaa. Sitten kolmas asia, mikä olisi ollut ihan kiva tietää, on, että kuukautiset voi alkaa ihan minä hetkenä hyvänsä. Tämä on semmoinen asia, mistä mä puhuin siinä meidän Hanko Turku Staycation -vlogilla. Eli mullahan alkoi siinä kuukautiset ihan yllättäen. Ja mä olin siinä käsityksessä, että varsinkin kun imettää, niin että kuukautiset ei alkaisi useampaa kuukauteen tai jopa vuoteen. Ja mä en ollut mitenkään varautunut siihen, niin ihan oikeasti oppikaa minun virheistä, ne voi alkaa jo pari kuukautta synnytyksen jälkeen. Kannattaa oikeasti pitää mukanaan jotain suojaa ja olla varautunut, että ne alkaa ihan milloin vaan. Sitten seuraava asia liittyy vauvan pieniin vaatteisiin. Mulle kaikki sanoi, että ihan turhaa ostat mitään 50K vaatteita, että vauva ei todennäköisesti mahdu niihin ollenkaan tai kasvaa niistä tosi nopeasti yli. Ja meillä oli niin, että Eemi itse asiassa käytti 50K vaatteita yli kuukauden ja sitä isommat oli oikeasti niin isoja, että hän upposi niihin vaatteisiin. Eli ei ollut mitään järkeä edes yrittää käyttää 56K vaatteita. Ja mä olin tämän takia ostanut tosi vähän niitä vaatteita, koska kaikki sanoi, että älä osta. Niin me jouduttiin mennä sitten ostamaan isolle ja lisää 50K vaatteita. Sitten sanotaan myös, että no sä voit mennä sitten ostamaan lisää. Toki niin voi tehdä, mutta suoraan sanottuna mä olin niin väsynyt, että ei mulla ollut mitään energiaa tai kiinnostusta lähteä minnekään kauppoihin ostamaan 50K vaatteita, vaan sen takia, että mä en ollut varautunut siihen. Niin olisi ollut ihan kiva tietää jo aikaisemmin, niin mä olisin niitä ostanut enemmän. Mä nyt editoin tässä jo tätä videota ja mä halusin siis vielä tuohon lisätä, että mä en nyt tarkoita sitä, että mä olisin ostanut uutena 50K pieniä vaatteita. Kun mä tykkäsin itse kierrellä tosi paljon kirppareilla ja ostaa käytettyä, niin jos mä olisin tajunnut, että niitä 50K vaatteita myös tulee käyttöön, niin mä olisin niitä ostanut kirppareilta jo lisää. Mutta siinä vaiheessa, kun Eemi syntyi ja mä tajuttiin, että hän on tosi pieni, niin en mä enää siinä vaiheessa jaksanut lähteä etsimään kirppareilta, koska sekin on sattumaa, että tuleeko niitä 50K vaatteita vastaan. Niin siinä kohtaa meidän piti mennä ihan kauppaan ja ostaa uutena niitä pienempiä vaatteita. Eli mä siinä itse asiassa vaan menetin ison lajan rahaan versus se, että mä olisin kirppareilta ostanut niitä pieniä vaatteita valmiiksi. Sitten toinen vaatteisiin liittyvä asia. Paljon kuulee sanottavan, että älä hanki napillisia vaatteita, suosi vetoketjullisia vaatteita just sen helppouden takia. Joo, mä myönnän, että vetoketjulliset haalarit on hirveän käteviä,
mutta ihan oikeasti en mä nähnyt mitään ongelmaa niissä napillisissa vaatteissa. Mä huomaan, että kun mä vaihan vauvan vaatteita, ei mulla ole siinä mikään kiire. Mä voin ihan hyvin laittaa ne napit kiinni. Siinä menee ehkä 30 sekuntia pidempään kuin vetoketjullisessa, mutta se on ihan ok. Siinä mä kuitenkin löpisen ja lörpöttelen vauvan kanssa, niin ei mulla ole mitään hengen hätää saada nyt sitä vauvaa nopeasti puettua. Se olisi ollut ihan kiva tietää, niin mä en olisi turhaa vältellyt niiden napillisten vaatteiden hankintaa, koska ihan oikeasti vetoketjullisia vaatteita ei sit todellisuudessa ole mun mielestä ihan hirveästi. Asia kuitenkin, mitä mä suosittelen välttämään, on semmosia pään yli laitettavia podeja. Ne on oikeasti tuskaa. Ensinnäkin vauvalla menee joka kerta hermot, kun sä yrität semmoista laittaa just sen takia, että se naama menee ruttuun. Vauva liikkuu kauheasti, eli se pää heiluu minne sattuu, joka tekee siitä vaatteen pukemisesta entistä vaikeampaa. Se on oikeasti yksi katastrofia työmaa, niin niitä mä suosittelen välttämään. Mutta napilliset vaatteet on oikeasti musta ihan ok. Sitten seuraava on semmoinen asia, mitä mä olisin todella toivonut, että joku olisi takonnut mun päähän. Nimittäin sellainen asia, että imetys ei saa sattua. Tämä on semmoinen, minkä mä tavallaan tiesin, mutta mä en ihan ymmärtänyt, että ihan oikeasti se tarkoittaa kirjaimellisesti sitä, että imetys ei saa sattua. Mulla imetys sattuu ensimmäiset 3 viikkoa suunnilleen, ja tämä on semmoinen asia, mistä mä puhuin kyllä neuvolassa, ja mä tästä mainitsin myös siellä synnytyssairaalassa, mutta mulle sanottiin, että no se on ihan ok ja normaali, että se vähän sattuu, tai ne ensimmäiset imuotteet voi vähän sattua, niin eihän se kerro mulle mitään, että jos joku sanoo, että se voi vähän sattua, niin mähän sitten ajattelin, että okei, no mähän sitten puren hammasta, että kai tämän on tarkoitus vähän sattua. Mua oikeasti harmittaa, että tämä asia ei mulle tahottu päähän, koska mä niin kun pitkään sinnittelin sen kivun kanssa ja ajattelin, että se on normaalia, että varsinkin kun on esikoinen kyseessä, että vähän pitää niin kun sietää kipua, mutta ihan oikeasti niiden ihan ensimmäisten imetyskertojen jälkeen imetyksen ei kuulu sattua yhtään. Imetys voi tuntua toki vähän epämukavalta aluksi ja niiden ihan ensimmäisten imetyskertojen aikana saattaa tuntua pientä kipua. Mutta se ei ole semmoinen, jonka pitäisi jatkua enää ensimmäisen päivän jälkeen. Imetyksen ei kuulu sattua ja mä nyt hoen tätä kyllästymiseen asti, koska mä olisin todella toivonut, että joku olisi sanonut mulle, että emppu, imetyksen ei kuulu sattua. Onks mä nyt sanonut tämän tarpeeksi monta kertaa? Jos sä oot synnyttämässä esikoista ja pohdit, miltä imetykseen pitää tuntua, tai jos sä imetät tällä hetkellä ja sua sattuu, niin lopeta välittömästi. Kokeile eri imetysasentoa, puhu jonkun imetystukihenkilön kanssa, kunhan et jatka imetystä niin, että se sattuu. Please, luota muhun. Sitten olisi ollut ihan kiva tietää, että tutin ja myös tuttipullon käyttö on ihan ok. Me ruvettiin käyttää tuttia vasta 4 viikon iässä sen takia, että mä ihan oikeasti luulin, että tutin käyttö vaikuttaisi niin suuresti imuotteeseen, ettei imetys enää onnistuisi. Sama juttu tuttipullon käytössä. Meidän tavoitteena oli täysimetys, mutta on ollut satunnaisia kertoja, kun tuttipullosta on pitänyt antaa. Ja ne on ollut semmoisia kertoja, että mä oon ollut aivan maanimyyneenä, itkenyt vuolaasti, koska mä oon pelännyt niin paljon sitä, että vauvalle ei kelpaisi enää rinta. Ihan oikeasti tutin käyttö ei vaikuta enää 2 viikon jälkeen, jos sulla on hyvä imuote. Sama juttu, satunnaiset tuttipullosta ruokinnat ei todennäköisesti vaikuta siihen imetykseen. Tämä on sellainen asia, että ei kannata ehkä olla ihan niin peloissaan, mitä mä olin. Ja mä olisin toivonut, että joku olisi mulle tästä asiasta sanonut. Sitten yhteen hankintaan liittyvä asia, joka olisi ollut ihan kiva tietää, nimittäin tämä maineikas kohinalaite, jota kaikki niin kehuu. Kaikki aina sanoo, että hanki white noise, se on semmoinen, joka rauhoittaa vauvaa, vauva rakastaa white noisea. Meillä kohinalaite oli aivan turha, ei meidän rahoitu sillä yhtään. Ja mitä mä en tajunnut, on, että Spotifyhan on ihan täynnä white noise ääniä. Ja olisi ollut ihan kiva tietää, että kannattaa ehkä ennemmin testata ensin sitä Spotifyta, että rauhoittuuko se vauva oikeasti siitä kohina äänestä ja vasta sitten sen jälkeen hankkia se itse laite.
Sitten on semmoinen asia, jota monet varmaan pitää ihan itsestäänselvyytenä, mutta ihan oikeasti on semmoinen, mitä mä en niin tajunnut ajatella, nimittäin joskus vauvat itkee ilman mitään syytä. Mulla oli ensimmäisten viikkojen aikana hirveä tarve aina löytää joku syy, että minkä takia vauva itkee ja yrittää löytää ratkaisu siihen. Mutta ihan oikeasti, joskus on vaan sellainen tilanne, että vauva itkee, vaikka hänellä on kaikki ihan hyvin. Vaippa on vaihettu, hänet on ruokittu, on ärsykkeitä, on tuttia. Mutta joskus se ei vaan auta ja se on ihan ok, koska joskus vauvat vaan itkee ilman mitään syytä. Joo, se vaatii kärsivällisyyttä ja kovia hermoja, mutta mun mielestä olisi oikeasti ollut tosi lohduttava tietää, että aina ei löydy mitään suoraviivasta selitystä sille, miksi vauva itkee. Ja mä olisin säästänyt monet hermoromahdukset, jos joku olisi vaan rauhoittanut mua ja sanonut, että vauvalla on kaikki ihan ok, joskus ne vaan itkee ilman mitään erityistä syytä. Sitten se viimeinen asia, mitä mä haluan toivottaa niin itselleni kuin teille kaikille, joilla on vauva tai joille on syntymässä vauva, on, että kaikki menee hyvin. Mä paljon raskausaikana ja silloin, kun vauva syntyi, panikoin itsekseni sitä, että mä en tiedä vauvasta mitään, mulla ei ole mitään käytännön kokemusta vauvasta, mä en pärjää, mutta ihan oikeasti kaikki aloittaa jostakin, ei kukaan tiedä kaikkea vauvoista. Sä opit kyllä, sä pärjäät kyllä. Eli tää on semmonen, mitä mä olisin toivonut, että joku olisi oikeasti takonut mun päähän, että Emppu, sä pärjäät kyllä, kaikki menee tosi hyvin. Eli tässä oli sellaisia asioita, mitä olisi ollut ihan kiva tietää ennen kuin vauva syntyi. Toivottavasti tästä oli sulle jotakin apua. Pistä ihmeessä kanavatilaukseen, tykkää videosta, niin me nähdään taas seuraavalla. Moi moi!